No niin, morjesta vaan kaikki rakkaat katselijat siellä, ja tällä kertaa voi melkein jo sanoa, että pitkästä aikaa, koska meikäläinen on ollut tässä oikeastaan melkein koko viikon kipeä lähestulkoon. Nyt on sunnuntai-päivä, kun mä tätä videota kuvailen teille, ja todennäköisesti tämä tulee myös sunnuntaina ulos teille, koska nyt on aamupäivä, ja tosiaan, mulla on nyt valitettavasti sitten vähän noi videot myöhästynyt ihan tämän sairastamisen takia. Mä oon ollut tässä niinku sairaslomalla ja siis tää on oikeastaan pysäyttänyt mulla hyvin paljonkin kaiken näköistä, että lenkille ei oo päässyt. Mä oon nimittäin ruvennut lenkkeilemaan tuossa kuukausi sitten, niin ei oo päässyt nyt lenkille ja se harmittaa. Ja videoiden tekeminen on ollut nyt sitten niinku pannassa niin sanotusti ja mä en ole oikeastaan mitään muuta tehnyt melkein tällä viikolla kuin kattonut jääkiekkoa. No sitä on kyllä tullut paljon. Kattonut jääkiekkoa televisiosta ja maannut tuossa sohvalla ja sitten jonkun verran tullut pelattua Day siitä, että se ei niinku, se, siinä on oikeastaan niinku viikon ohjelma melkein. Yhtenä päivänä olin töissä. Että niinku, no niinku, tää on monet teistä varmasti, ketkä on ehkä vähän samanlaisia kuin minä, että ei tykkää kauheasti toimettomana olla, niin tähän kyllästyy kyllä niin kuin oikeasti aika nopeasti. Mutta viikonloppuna on nyt sitten vähän kuitenkin sitten niin sanotusti jalkoja alleen ja pystynyt edes jotakin sitten tekemään muutakin kuin pelkästään nököttämään kotona. Mutta kyllä tässä nyt pikkasen vielä tuipilaana ollaan, mutta ajattelin nyt sitten kuvata teille videota, koska mulla olisi pitänyt tähän mennessä tulla jo jäsenvideota. Bruce Willis-urakan olisi pitänyt jatkuu. No se jatkuu nyt sitten, no sanotaan, että ensi viikolla tai sitä seuraavalla viikolla. Mulla piti olla lauantaina tai perjantaina livestriimi. Piti tehdä toi Ossin leffapäiväkirja livenä, mutta ei se mitään. Tehdään se tuossa pääsiäisenä, eli pitkänä perjantaina tulee sitten toi Ossin leffapäiväkirja, yksivuotissynttärilive, eli olen säästellyt sitten kaikki, mitä olen tässä katsonut viimeisen Ossin leffapäiväkirjan jälkeen, niin mä oon säästellyt kaikki sitten sinne siihen live-striimiin, että voidaan sitten siellä vähän keskustella elokuvista ja sarjoista, mitä olen niin sanotusti katsonut läpi sitten. Mutta joo, olikohan mulla nyt vielä jotain muuta lätistävää. Mä ajattelin, että mä voisin tässä alkaa niin kuin sitten työstämään noita muitakin videoita, mutta mä ajattelin nyt kuitenkin tehdä taas jälleen kerran tämmöisen helpomman videon tähän, että mä saan niin kuin teille katsojille siellä jo niin kuin jotain katseltavaa. Ihan vaan sen takia, että no, yleensä kun on kauhean aktiivinen tubessa ja sitten saat yhtäkkiä jonkun viikon tai puolitoista viikkoa tekemättä mitään, niin ihmisillä alkaa nämä, ikävästi nämä huhut lähtemään liikenteeseen. Ja ennen kuin nyt kaikki innokkaimmat siellä, trollit ja muut innostuu, niin minä olen täällä näin. Teen videoita yhä edelleen, en ole lopettanut tai mitään muuta vastaavaa. Ja nyt kun sanoin näin, niin toi kommenttikenttä tulee, no ei nyt olemaan täynnä, mutta aivan varmasti siellä parit tämmöiset piikkoset varmasti laittaa, että ootko lopettamassa ja kaikkea. Tämä on hyvin tyypillistä Suomi-tubessa. Tämä on semmoinen trendi, mikä on varmaan lähtenyt jostain Niilo22-kanavalta aikana, että onko tubettaminen lopetettu ja tälleen näin. Että se on kyllä hauska niin kuin ilmiö sinänsä, että se leviää kyllä niin kuin hyvin useasti niin kuin muillekin kanaville kyllä. Mutta mä ajattelin nyt sitten, että kun tässä on nytten 18. jakso leffakokoelman läpikäyntiä. Ja mä ajattelin, että kaksi jaksoa enää, kunnes tulee sitten 20. jakso. Ja 20. jakso on sitten taas tommonen niin sanottu spesiaalijakso. Eli viimeksi meillä oli, kun oli 10. jakso, niin meillä oli Clint Eastwood-jakso. Ja siinä käytiin mun Clint Eastwood-kokoelma läpi. Niin nyt sitten 20. jakso, niin käydään meikäläisen James Bond-kokoelma läpi sitten. Joo. Eli kaikki James Bond-jutut, mitä muuta löytyy, niin käydään ne siinä jaksossa sitten läpi. Ja mä ajattelin nyt sitten tähän tehdä niin kuin tämmöisen tuplajakson, eli käydään nyt sitten tässä ja seuraavassa leffakokoelman läpikäyntijaksossa mun kotimaiset Blu-rayt läpi, tai siis niin kuin Suomi-julkaisut, eli nehän on niin kuin Blu-ray-aikana jo, niin ne alkoi olemaan vähän jo semmoista niin kuin
harvinaisempaa settiä, että Blu-ray-aikana alkoi yleistyä sitten nämä pohjoismaiset julkaisut, että ei tehty enää niin kuin Pohjoismaille omia niin kuin, omankielisiä julkaisuja enää välttämättä, vaan tehtiin tämmöiset yhteispohjoismaalaiset julkaisut, että takakansi tekstit on aina sitten suomeksi, norjaksi, ruotsiksi ja tanskaksi. Ja mä en tiedä, mihin se Islanti on unohtunut, miksi Islantia syrjitään silleen, mutta mulla on jotain harvoja DVD:itä, missä on myös islanninkieliset takakansit tekstit, mutta mulla on, ei nyt kauheasti, mutta jonkun verran näitä suomalaisia Blu-rayta, ja ajattelin nyt käydä tässä läpi, ja täytyy kyllä harmitella sitä, että siihen aikaan, kun tuli paljon suomenkielisiä Blu-rayta, niin mä ostin aika pitkälti DVD:itä, koska ne oli niinku edullisempia. Ja niitä sai paljon niinku sitten alehintaa ja muuta. Et jotenkin sitten nyt nykypäivänä kun katsoo, että ai piru, että tuosta suomalaisesta Blu-rayista saisi niinku hyvän hinnan vaikka niinku jossain Huutonetissä, että olisi niinku aika rahan arvoisiakin ja näin, mutta en mä nyt pelkästään tietenkään keräile niinku rahanta, en mä niinku keräile sen takia, että nämä mun elokuvat olisivat jotenkin todella arvokkaita. Onhan mulla paljon semmoisia tietysti niin kuin arvokkaitakin kopioita tai siis niin kuin julkaisuja mun kokoelmassa, mutta siis ymmärrätte pointin, että niin kuin, olisi se niin kuin kiva silleen, että joku, mitä leffoikin, mulla on paljon Suomi-DVD:tä, olisi se kiva saada Suomi Blu-rayksi, mutta ne alkaa olla aika kalliita osa, että varsinkin joku Piina, se olisi ihan kiva hommata Blu-raylle, ja Suomi Blu-raylle, mutta niin kuin en mä rupea maksaa siitä niin kuin älyttömiä summia. Siitä saa varmasti Pohjoismaassa jonkun Blu-ray-julkaisun ihan järkevää hintaa. Mutta se on joillekin keräilijöille se on tosi tärkeä juttu. Ja totta kai itsekin keräilijöille niin kuin preferoi aina sitä niitä Suomi-kansia. Totta kai tälleen niin kuin suomalaisena keräilijänä. Mutta me lähdetään nyt sitten katsomaan ensimmäinen puolisko näistä meikäläisen Blu-rayista. Ja mainittakoon, että nyt vielä tässä sitten, kun unohdin sanoa, että tuossa tosiaan pitkä perjantaina on se live sitten, niin sitten siinä pääsiäisenä tulee Ossi ja Samulin leffapodcast-jakso myöskin, että siinä mulla nyt pääsiäinen sitten täyttyi kaiken maailman jutuista ihan vaan sen takia, että tai mulla on pääsiäinen aika täys tällä hetkellä just sen takia, kun olin nyt kipeänä, mutta no, kyllä tätä YouTubeakin pitää sitten tehdä, mutta joo, ei se mitään. Lähdetään liikenteeseen. Mä lähden tästä niin kuin 20th Century Foxista. Mennään Future-filmiin asti tässä jaksossa ja sitten käydään loput sitten seuraavassa jaksossa. Ja sitten päästään katselemaan sen jälkeen 20 jakson James Bondeja. Mutta nyt mä oon hölöttänyt tosi pitkään ja tää nyt oli ehkä vähän tämmönen pieni kuulumiset infopläjäys samalla. Valittelut siitä ihmiset, jotka ei nyt tykkää niin hirveästi, että nämä videot on aina kauhean pitkiä ja muuta. Mutta multa löytyy tästä ensimmäisenä 20th Century Foxin Apinoiden planeetan synty. Mä en tiedä yhtään, että onko nämä nyt oikeastaan minkään arvoinen missään, mutta kuitenkin olen löytänyt tämän jostain kirppikseltä. Ja tämä on mun mielestä ihan hyvä Apinoiden planeetta-trilogia. Mä kyllä tykkään niistä vanhoista tietysti eniten, mutta nämä uudet Apinoiden planeetat sitten on ihan kyllä hyviä. Tämä oli ensimmäinen, mikä sitten aloitti sen. Ja sitten oliko se The Dawn of the Planet of the Apes seuraava sitten. Ja sitten oli tämä War of the Planet of the Apes. Ja mulla nämä kaikki muistaakseni Blu-rayilla nyt on. Taisin käydäkin 20th Century Foxin jaksossa. No ihan sama kuitenkin. On käyty, tai sitten tullaan käymään, mutta nämä kaikki kolme leffaa muistaakseni nyt mulla Blu-rayilla on. Ja tämä on ainoa, mikä on sitten suomenkielisillä kansilla. Rise of the Planet of the Apes. Mut joo, ei mulla tästä sen enempää. Tää on ihan hyvä kyllä. Andy Serkis saa green screen puku päällä, vai miksi sitä nyt sanotaan, mutta semmoinen CGI-puku päällä saa heilua sitten Caesar apinana tässä. Ja tässä taisi olla joku vielä digital copy tämmöinen. Nämä oli kyllä hurjaa, nämä digital copy julkaista, että pystyit sitten levyltä lataamaan niin kuin tietokoneelle. Täällä onkin oikein niin kuin tämä ohjeistus täällä takana, että pystyy laittaa bonusdiskin tietokoneeseen ja ladata sen tietokoneelle siitä laillisesti sitten ja sitten laittaa vaikka puhelimeen niin kuin ladata sitten muistikortille tai johonkin silloin kun käytettiin vielä enemmän muistikortteja. Niin.
pysty lataa puhelimen, pysty vaikka lentokoneessa sitten katsomaan, että pisti puhelimen lentokonetilaa ja sitten pysty katselemaan sieltä valmiiksi tallennettua elokuvaa. Joo, se on kyllä ollut huikeeta. Taitaa muuten olla tässä seuraavassakin ihan sama setti, eli joo, kyllä. In Time, eli Justin Timberlake ja Amanda Seyfriedin tämmönen mun mielestä hyväkin skifi-elokuva. Siis tässä on kyllä mun mielestä semmonen niin kuin mä tykkään tästä ideasta. Eli periaatteessa mä en tiedä, miten ihmiset on onnistunut niin kuin toteuttamaan tämän, mutta kuitenkin siis ihmisten elinaika toimii niin kuin valuuttana. Okei, okay. No, mutta tästä täytyy niin kuin, tämä tämmöinen niin kuin loogisuus pystyy heittämään niin kuin syrjään periaatteessa, että tästä voi nauttia. Mutta siis sillä tavalla, että mä en muista, oliko se nyt silleen, että jokainen ihminen niin kuin, saa jonkun tietyn määrän elinaikaa. Tai, vai oliko se niin, että sitten kun tulee tiettyyn ikään, niin sitten sulla tulee se elinaika niin, kuin niin sanotusti tuohon käteen. Ja sitten sillä maksetaan vuokraa ja ruuat ja muut tommoset. Sitten sit kun se aika loppuu, niin sitten sinne kuolet. Rikkailla ihmisillä on sitten niin kuin vitusti sitä aikaa siinä händyssä. Ja sitten ne pystyy varastoimaankin sitä aikaa johonkin niin kuin kapseleihin ja kaikkea tämmöistä. Leffa alkaa oikeastaan sitten, tai tämä juoni alkaa kehittymään sitten siitä, kun Henry Cavillin näyttelemä tämmöinen miljonääriäijä, niin se on ottanut hirveän määrän aikaa. Se on tyyli ladannut sen pankista kaikki ajan tuohon käteen ja sitten se kännipäissään antaa sen Justin Timberlakelle, että ota nää vittuja. Että hän haluaa vaan kuolla ja jotain tämmöistä. Sitten Justin Timberlake on tämmöinen niin kuin työläinen ja hän sitten saa yhtäkkiä hirveän määrän tätä aikaa. Ja sitten hän pääsee, muistaakseni tuossa kaupungissa oli vähän semmoisia eri sektoreita, että ainoastaan rikkaat pääsee sitten sinne parhaaseen sektoriin. Ja sitten vähän ihmetellään siinä, että mikäs täällä on joku tämmöinen työläinen ja täällä on yhtäkkiä ihan vitusti aikaa tällä tyypillä. En sitten muista tarkalleen, no ei mun tarvitsekaan spoilata sitten tästä yhtään mitään senpä, mutta tää on se niinku premissi tässä. Ja sitten tässä on vähän niinku semmoista dystooppista meininkiä just, ja niinku, että työläiset vähän niinku pidetään työssä koko aika, että niille ei se aika niinku riitä, jos ei ne käy töissä. Että tää on kyllä ehkä vähän tämmönen omalla tavallaan yhteiskuntakriittinenkin sitten siinä mielessä. Mutta ihan siis tykkään kyllä tosta leffasta ja ei siinä mitään. Sitten, no tää nyt on sit vähän tota niinku vanhempaa Blu-ray-osastoa ja tää on ilmeisen tämmönen haluttukin Blu-ray, että kyllä tätä menee ainakin Huutonetissa koviin hintoihin ja tää on uhkavaatimus maalle ja tää on klassikko skifiteos kyllä, mä en oikein muista hirveästi tästä elokuvasta muuta kuin että ulkoavaruuden oliot tulee sitten varoittamaan ihmisiä, josta vaan, tuliko ne sitten rauhanomaisin aikein vaan niin kuin tutustumaan maapallolle ja sitten ihmiset niin kuin alkaa kohtelemaan niitä vähän huonosti sitten, että te yritätte vallottaa meidän planeetaa ja jotain tämmöistä. Mutta Keanu Reeves hän on tähdittänyt tämän elokuvan remakeä ja en ole sitä nähnyt kyllä, eikä mua ehkä kiinnostakaan nähdä sitä. Sitä pyöri joskus hirveästi alelaareissa sitä remakeä ja monta kertaa houkutus kävi, että pitäisikö ostaa, kun ihan jollain parilla eurolla saisi, mutta mä pysyn tässä vanhassa klassikossa. Robert Weissihan tämän on ohjannut ja tää tuli mulle joskus, mun isoäiti hommas mulle semmosen Home Entertainment niin kuin jäsenyyden ja sieltä tuli aina kuukauden filmiä. Tää pärähti mulle silloin ja mulla ei ollut silloin Blu-ray-soitin taas vielä ja sitten oli silleen, että jumalauta, kun minä Blu-ray-soittimen saan, niin sitten minä tämän katselen. Ja silloinkin siihen aikaan tuli paljon Blu-rayta silleen, että saattoi olla DVD mukana. Mutta joo, ei kai siinä. Mennään eteenpäin, koska mä oon nyt oikeasti höllissyt tässä aika kauan. Sitten mennään Atlantikkiin. Mulla on pari Atlantikki Suomi Blu-rayta. Ja ne on Danny Trejo Bullet-elokuva ja en nyt oikein muista, mikä se oli, joku Frank Bullet Marasco on poliisi, jota ei kannata suututtaa. Joo, joku tässä nyt oli sitten, että yhden miehen taistelu, poliisin taistelu sitten rikollisia vastaan. Ihan tämmönen niin kuin, ihan ok tämmönen B-luokan toiminta, pläjäys, ei tässä nyt mitään. Just tämmöstä tällä kertaa he ryttyilivät väärälle miehelle. Elikkä siis ihan vaan sen takia, kun Danny Trejo nyt sattui olemaan
feikki-elokuvan trailerissa niin, kuin niin badass, niin siitä feikki-trailerista tehtiin sitten ihan oikea elokuva, ja, eli Machete, ja sitä kautta sitten Danny Trejosta tuli niin kuin tämmöinen, tämä on 2010-luvun taiteen tämmöistä, niin kuin, vai voitaisiko puhua niin kuin 2010-luvun sit ilmiöstä, että Danny Trejo oli niin kuin tämmöinen kova naama sitten. Mutta ne ajat ovat ohi, mutta kyllä mä vähän ehkä nautinkin siitä ajasta omalla tavalla, että Danny Trejo oli yhtäkkiä kaikissa B-luokan toimintaelokuvissa joku kuva ei. Joo. Mutta joo, mennään eteenpäin jälleen kerran. Sitten löytyy elokuva, mitä mä oon meinannut vähän heittääkin pois useampaa kertaa, mutta ajattelin antaa tälle uuden mahdollisuuden. Tämä on sitten James Caviezelin tehdittämä Outlander, ja tässä oli sitten, ketä tässä oli, John Hurt ja Ron Perlman oli myöskin. Ja tämä oli muistaakseni nyt jotenkin silleen, että tässä on tämä James Caviezel on joku tämmöinen, jostain joku, jotain alienrotua, sattumalta ihmisen näköistä alienrotua. Se menee tuolla avaruudessa ja sitten se niin kun krässää sen spaceshipin tuonne niin kun maapallolle viikinkiaikaa ja sitten se siellä viikinkien kanssa jotain hengailee ja taistelee jotain muita vastaan. En muista, miten se meni siitä aikaa, kun mä oon tää kattonut, mutta kyllä mä varmaan otan sitten, kun tää on nyt kuitenkin täällä hyllyssä säilynyt, niin eiköhän me tälle uusi mahdollisuus antaa. Muistaakseni mulla oli tää joskus ehkä DVD-lläkin jopa, ja silloin mä oon kattonut tän, ja silloin mä luovuinkin tästä sitten. Mut sit mä löysin tän jostain Blu-raylle tosi edulliseen hintaan, niin ajattelin sitten ostaa tän uudestaan. Ei kai tää nyt mikään superpaska elokuva, mutta vähän semmoista Cowboys and Aliens-tyyppistä semmoista roskaa. Mut joo, mennään eteenpäin. Sitten löytyy, onks tää Black Lion Picturesin Rindel, eli suomalainen supersankari suoraan Mikkelistä. Joo, tää on niinku, ei vitsi. Kenes ohjaama tää nyt oli? Täällä on itseasiassa suomenkieliset ja englanninkieliset takakansitekstit, okei. Joo. Jesse Haajan leffa, joo, oli tämä. Elikkä vähän tämmönen, mä en muista enää, miten tää oikein meni, mutta mä en edes tiennyt, että oli tullut joku suomalainen niin kun, supersankarielokuva. Ja mä halusin tietää sitten tästä Rendelistä vähän enemmän. Ja mä muistan, mä olin töissä vielä silloin siivoojana. Ja olin iltavuorossa sitten siivoilemassa ja mä kuuntelin aina kaikkia YouTube-videoita siinä siivoamisen lomassa, ja sitten mä olin silleen, että nyt mä haluan tietää tästä Rendelistä, ja kirjoitin sitten, että kun tää oli jossain Etelä-Amerikassa ilmeisesti ollut aika suosittu elokuva ja näin, niin sitten löysin Japen leffablogin sitä kautta, että Jape oli tehnyt tästä Rendelistä arvosteluja. Sitten rupesin seuraamaan Japen leffablogia, ja siitäkin on siitä aikaa. Mutta kuitenkin, tässä on ihan hyviä näyttelijöitäkin mukana, mutta on jotenkin jännä, että tämä sijoittuu johonkin Mikkeliin, että onko se Jesse Haaja sitten sieltä Mikkelistä vai mitä hemmettiä. Mutta ketäs tässä nyt oli? Tässä oli Chris Mike Gymmerys, Rami Ruusinen, Renne Korppilakin oli tässä. Joo, sitten tässä oli se Ani Aake Kallialakin on tässä. Vitsi, mä en meinaa edes muistaa näitä kaikkia. Reino Nurdini, joo, sen mä muistan. Sitten oli se, mä en muista se yhden äijän nimeä nyt, mutta mikä oli. Mutta ainakin toi Stamina Hyrde tekee tässä cameo-rooli. Oliko se äijä, joka se on siellä jossain, kun siellä on se rikollisorganisaatio, ja sitten se pomo pitää siellä jotain puhetta, ja sitten se alkaa nauraa Hyrde siellä, ja sitten Hyrde ei lyödään mahaa, vai lyötikö sitä turpaa, vai mitä vittua sille tehtiin, mutta kuitenkin. Mun mielestä oli ihan hauska, ja tällainen ihan siis niinku, kuitenkin siis mun mielestä vakavasti otettava elokuva. Että tää Rendel on vähän tämmönen Batman-mainen hahmo, mutta oliko tässä nyt joku niin kun syntytarina, joku semmonen, että tää on jossain palossa vaurioitunut tää. Ja pitää katsoa kyllä uudestaan Rendeliä. Ehkä tehdä siitä jonkinnäköinen arvostelusta. Sitten Ghost Rider, Aave Ajaja. Joo, Nicolas Cagein takia mulla tää leffa on, ei minkään muun takia. Pitkään mulla tää DVD:nä hyllyssä oli, mutta sitten löysin edulliseen hintaan Suomi Blu-ray, niin ajattelin, että no mikäs hitto sitten siinä. Mutta mulla on täällä
yksittäinen, mulla on tää jatko-osa täällä Blu-ray-levy täällä sisällä, koska mä ostin sen semmosen, mä halusin mun autoon niin kuin isomman semmosen CD-keissi, niin semmosen niin kuin vetoketjulla avattava semmosen kangas. No kyllä te tiedätte, niin kuin, no, mihin menee sitten CD-tä sisälle, ja kun mulla on autossa CD-soitin, niin mulla on sen verran vanha auto vielä, että mulla on CD-soitin siinä, niin mä halusin sitten niin kuin useammankin CD sitten autoon, ja mä sitten ostin sitten semmoisen, ja se oli täynnä sitten noita kaikkia DVD- ja Blu-ray-elokuvia. Ja mä sitten niin kuin irtonaisia DVD-tä ja muita, se oli varmaan kuin 7 euroa, vai mitähän se maksoi sitten se keissi jossain kierrätyskeskuksessa, niin mä sitten säilytin osan näistä Blu-ray-levyistä sitten, ja taitaa ehkä jotain DVD-täkin olla jossain, mutta mä ajattelin sitten, en mä kattonut tätä, mutta mä oon laittanut sen vaan tänne tämmöisessä CD-keississä, että jos se joskus pitää katsoa tai jotain, niin mutta joo, tää on kuitenkin ihan semmoinen vähän guilty pleasure -leffa, tää Ghost Rider. Tää on tietysti Marvel elokuvia ennen sitten MCU:ta, ja ehkä vähän niin kuin nämä Marvel-leffat ennen sitten niin kuin tätä Marvel Cinematic Universea, niin nämä ehkä yritti vähän niin kuin valita niin kuin tämmöisiä synkempiä hahmoja, niin kuin Daredeviliä ja Ghost Rideria ja Bladea ja tämmöisiä. Varmaan ehkä sen takia, koska niin kuin 2000-luvulla, niin se oli vähän niin kuin 2000-luvun alku ja niin kuin, no oikeastaan koko 2000-luku ennen Iron Mania sitten, niin piti olla semmoista aika synkkää ja tämmöistä menoa, että näiden supersankarileffoja, mutta MCU sitten todisti sen vääräksi, että kyllä tämmöisillä niin kuin vähän värikkäämmilläkin hahmoilla pystytään, niin kuin, ja niillä ehkä niillä suosituimmilla hahmoilla pystytään niin kuin tehdä ihan massia niin sanotusti, mutta ei nyt mikään huippuleffa, mutta Nicolas Cagein takia se on tuolla kyllä. Mä en tykkää Nicolas Cage-leffoista. Sitten Men in Black, miehet mustissa. Mä en ole ikinä oikein välittänyt niin kuin näistä jatko-osista, mutta tämä ensimmäinen leffa on kyllä ihan hyvä mun mielestä. Ja Tommy Lee Jones sitten toi Will Smith, niin ne on ihan niin kuin kyllä toimiva parivaljakko mun mielestä tässäkin elokuvassa. Mutta niin kuin sanoin, ne jatko-osat, mä oon ehkä nähnyt kakkosen ja kolmosesta osan, että ne on vähän, niin. Tässä on tää hieno tarra. For the first time on Blu-ray HD, plays on Blu-ray players and on PlayStation 3. Mutta tää on vähän erilainen tarra tää. Oliko siinä uhkavaatimus maalle? Siinä taisi olla se vanha kunnon. Ootas nyt. Siinä ei ollut. Mä muistin, että siinä on se PlayStation 3 tarra. Ja nekin on vissiin jotenkin omalla tavallaan niin kuin arvossaan, mutta en tiedä. Joo. Ihan kuitenkin hauska. Eikö tää ole tullut 90-luvun lopussa kuitenkin? 97, joo. Että kyllä nämä varmaan niinku ysärielokuvien parhaimmistoa menee varmaan kuitenkin itsellä. Miehet mustissa. Ysäri ei nyt varmaan ole ehkä se mun suosikki aikakausi elokuvissa, mutta mut joo. Ja täältäkin löytyy sitten vähän tämmöistä PlayStation 3 tarra systeemiä. Ja tämä on Mel Gibsonin Patriootti. Ja tästäkin sain sitten Suomi Blu-rayn. Ja mulla oli niinku, mulla on ollut tästä muutamakin versio. Mulla oli tästä eka joku himmarihömmäri versio. Sitten mä päivitin semmoiseen niinku brittijulkaisuun, missä oli Suomi-tekstit. Se taisi lähteä, mä en tiedä, onko se mulla tuo varastossa vieläkin, vai lähtikö se arvonnassa jollekin taisi lähteä. Mut sit mä löysin vihdoinkin Suomi Blu-ray. Mä ajattelin, että nyt ees kerran kun mä astan Patriotin, niin se pitää olla sitten suomenkielisillä takakansiteksteillä tai Suomi-versio. Niin löysin sitten Blu-ray, ja tää oli euro 50 muoveissa, että ihan siinä mielessä hyvä diili. Mä en tiedä paljollako tää menee, mut kyllä mä väitän, että joku kympin tästä varmaan saa ainakin maksaa. Niin kun. Ja In the Line of Fire, se Clint Eastwoodin, niin se on samalla keikalla, niin se, tai tuli linjalla se suomenkielinen Blu-ray. Se oli vähän kalliimpi, se oli jotain 15-20 sai maksaa. Tietysti Huutonetissa on voinut hinnat muuttua ja tälleen, mutta kyllä mä luulen, että tästäkin sen kympin varmaan saisi, että
jos tämän laittaisi myyntiin Suomi kansilla. Ja tämä on oikeasti, mä oon ottanut tämän muoveista vaan pois, ja tämä ei ole, niin kuin, mä en ole kattonut tätä kertaa. Ja tämä on extended cutti. Joo, mä en muista, onko mulla ollut extended cutti DVD:llä tästä, mutta hyvä leffa, tykkään oikeasti Mel Gibsonin parhaimmistoa. Mä tykkään siis tosi paljon niin kuin leffoista, mitkä sijoittuu Amerikan tuohon vapaussotaan, eli mihin tämä elokuva sijoittuu. Ja sitten myöskin sitten Amerikan sisällissotaan sijoittuvat elokuvat on hyvin mielenkiintoisia. Ja tämä on kyllä hyvä ja traaginen elokuva. Ja sitten tässä on se pahiksena se, mikä sen näyttelijän nimi on, odotas. Jason Isaacs, se on kyllä niin, se on niin cunning bastard kyllä, niin se on oikein kunnon semmoinen niin kuin brittimulkku tuossa elokuvassa, se on niin kuin häikäilemätön kusipää, se on aivan loistava pahis. Sitten, ne jotka on seurannut kanavaa pidempään tietää, että meikäläinen tykkää näistä Disneyn klassikkoanimaatioista, eli siis mullahan on Disney-klassikot, nehän on numeroituja, niin 1-44 löytyy kaikki. Elikkä Lumikista ja 7 kääpiöstä Lehmäjengiin asti mulla on kaikki. Vaikka niistä ei kaikki olekaan niin kauhean hyviä, niin silti mä oon kuitenkin halunnut kerätä sitten nämä niin kuin 2D-animoidut leffat kaikki. Ja mä en ole sitten niistä CGI-Disneistä enää, niin kuin CGI-3D-animaatio-Disneistä mä en ole enää innostunut. Ainoa varmaan, mikä mulla niistä on, on se, mikä kaksin karkuteilla, se on ihan jees. Ja sitten mulla on tietysti Prinsessa ja Sammakko, joka sitten oli taas käsin piirretty sitten, mikä tuli myöhemmin, että ne vähän niin kuin kokeili sitä uudestaan. Sekin on kyllä ihan toimiva leffa. Ne multa löytyy. Mutta me käydään sitten jossain vaiheessa, mä teen varmaan ihan oman jakson niille kaikille noille Disney-leffoille. Mutta mä olen päivittänyt osan niistä suomenkielisille Blu-rayille. Löytynyt aina jostain kirppikseltä tai jostain tosi edulliseen hintaan. Ja me voidaan vähän nyt speedrunata ne tässä läpi. Mä tiedän, että teitä ei niin hirveästi kiinnosta nämä Disney-härdellit. Mutta joo, löytyy Prinsessa Ruusunen. Tykkään siis leffasta siis siinä mielessä, että tässä on tosi hyvä pahis, eli pahatar. Se on kyllä, ja tässä, että jos, niin kuin, jos jotkut nykypäivän feministit ja muut puhuu, että tämä on niin kuin tämmöisten valkoisten miesten vittu johtama maailma, tai nämä on jotain tämmöisiä vittu, niin kuin, että nämä prinsessat on vaan tämmöisiä niin kuin seinäruusuja täällä, niin mä voin sanoa, että tässä elokuvassa tämä prinssi ei vittu puhu paljon yhtään mitään, se on ihan kuule vaan semmoisena niin kuin mieskarkkina tässä leffassa, ja ihan lopussa vittu tyyliin tappaa ton lohikäärmeen tai ton pahiksen, mutta kyllä tämä on ihan kuule, tämä on ihan prinsessa Ruususen niin kuin pelikenttää tämä homma, että jos jotain pitää tästä sanoa, niin sanon sen verran. Ei ole semmoinen niin kuin valkoisen patriarkaatin semmoinen, niin kuin, se ei ehkä huou siitä niin läpi. Vaikka monet ehkä väittää näitä vanhoja niin kuin Disney-animaatioklassikkoja, missä sitten on näitä prinsessoja ja muita typyköitä, niin ehkä vähän niin kuin aina syytetään sitten niin kuin siitä, että joo, että näin nyt siinä ruusuja siellä. Joo. Sitten löytyy Bernard ja Bianca, Pelastuspartio. Tää on ihan hyvä leffa, tääkin tuossa tuli katsottua osittain katsoen. En katsonut koko leffaa, mutta tyttöystävä pääsi jossain muutama viikko sitten katsella tämän sitten tuossa. Mä katselin sitä sivusilmällä kanssa. Tää on ihan hyvä leffa, mutta tämän jatko-osa on parempi, minä tykkään siitä. Sitten oma lapsuuden suosikki Oliver ja kumppanit. Tässä on piru hyvät musiikit. Kukas tähän nyt oli tehnyt musat? Ei tää lue, siis se on se... Oliko Billy Joel tehnyt tähän musat? Ei kaipa, oliko. No mut joku kuitenkin tämmönen niinku ihan tunnettu artisti oli tehnyt. Tässä on hyvät musiikit ja tää on ihan hyvä leffa ja tykkään tästä. Tää on ehdottomasti semmonen niinku nostalgiatrippi itselle. Sitten tulee yksi mun suosikki. Tää menee jo top kolmoseen mun suosikki Disney-elokuvissa. Bernard ja Bianca Australiassa ja tää on kova. Tässä on hyvät tässä on hyvin käytetty niinku CGI:tä ja tai niin kuin animoitu, siis tämän elokuvan alkukohtaus on aivan vitun näyttävä. Se on ihan helvetin hyvin tehty omalle ajalleen. Ja tässä on ääninäyttelijä, josta nyt tulee mieleen tämä George C. Scott, joka näyttelee sitä Salametsästä, ja se on ihan hyvä tässä. Ja
Kyllä näin. Mutta tämä on parempi, Rescuers Down Under, tämä on parempi kyllä kuin ensimmäinen Vernon de Bianca pelastuspartio. Ja sitten, oliko tuossa nyt sitten, taisi olla John Candykö tuossa nyt sitten näytteli sitä Albatrossia, ääninäytteli sitä Albatrossia muistaakseni. Vai oliko se siinä, eikö se on 77 tullut se aika, se John Candy siinä on varmaan ääninäytellyt sitä. Muistaakseni se oli tuossa John Candyn ääninäyttely. Joo, sitten mun suosikki Disney-elokuva Leijona kuningas. Tästä mä löysin ihan siis 80 sentillä jonkun tämmöisen Diamond Edition-versio, ja tää on ihan suomenkielisillä kansilla. Mä en edes tiennyt, että suomenkielisillä kansilla tehdään mitään näitä tämmösiä Diamond Editioneja, mutta täällä on Blu-ray, onks täällä DVD sitten, joo. Tupla, tämmönen vähän paksumpi. Mutta tää löytyy oikeesti ihan siis Fidan lähetystorilta 80 senttiä lasten osastolta. Se on kyllä jännä, tota niin. Me just Oiskunkaan puhuttiin siitä, että kun oltiin silloin siellä ennen joulua, niin puhuttiin, että jumalauta, kun pitää se lastenosastokin käydä niin kuin pläräämässä läpi, kun jengi vie sinnekin välillä niin kuin DVD-tä. Löytyykö sieltä joku Officen ykkössiisoni, Oisku taisi pongata sieltä, niin, sieltä lastenosastolta. Ja sitten, no sieltä mä oon löytänyt noita Olipa Kerran sarjan noita tuottareita, aika montakin tullut ostettua sieltä. Ja sitten just näitä, kun mä metsästän näitä Disney Blu-rayta, niin niitä löytyy sitten sieltä välillä. Herkules. Perkules, se on Herkules. Mä en tiedä, missä mä sanon noin, mä keksin sen vaan lennosta. Mutta Herkules, tääkin on ihan tommonen lapsuuden nostalgia-aika. Että, täytyy sanoa, että niinku, silloin niinku, itselle Disney-elokuvissa niinku, pahinta sen nostalgia-aika on just se niinku, Leijona kuningas, Pocahontas, Herkules. Ehkä vähän Mulanikin vielä. Mulanikin kuuluu vähän siihen. Et kun me puhuttiin mun tyttöystävän kanssa silleen, että kun se on niin kuin 4 vuotta mua nuorempi, niin ne kaikista kovimmat leffat, niin kuin Disney-leffat omasta nuoruudesta, niin ne vähän eroaa silleen, että ehkä enemmän sitten sen Mulanin jälkeen tulleita elokuvia on sitten mun tyttöystävälle taas niin kuin niitä kovempia, niin kuin jotain Atlantista ja Aareplaneetta ja tämmöisiä. Karhuveljeni Kodaa ehkä mahdollisesti. Mutta joo, tää on ihan, kyllä nostalgia humuissa menee hienosti kyllä Herkules läpi. James Woods, se on hyvä Hades, jumman kautta. No sitten on tää Mulani, mistä mulle ei nyt oikein mitään sanottavaa. Mä veikkaan, että kaikilla muilla on varmaan tästä kaikkea sanottavaa. Siis no, en nyt tarkoita teitä katsojia siellä, mutta kai tämä nyt oli jotenkin paha asia, että Mulan tekeytyy sitten mieheksi, että hän pääsee isänsä puolesta taistelemaan sitten sotaan Kiinan armeijassa. Mä hunneja vastaan. Mä en tiedä, mitä niin kauheita siinä on, että tää sijoittuu johonkin muinaiseen Kiinaan, missä todellakaan naisia ei ole päästetty niin kuin sotimaan. Ja tää Mulan nyt haluaa vaan, niin kuin hän on rohkea soturi, mutta hän joutuu tekeytymään mieheksi, että hän saa lähteä taistelemaan. Ja niin. Eddie Murphy on tässä lohikäärme. Joo. En tiedä. Tästä on ollut hirveästi kaikkea kohua ja sitten tästä tuli se live action remakekin, mikä on varmaan ehkä parhaimpia semmoisia niinku live action remake kohteita mitä Disney animaatioista voi tehdä. Kyllä, en ole kyllä sitä katsonut, ei mä nyt ole kiinnostanut siis sille. Mä oon yhden näistä Disney live action leffoista katsonut ja se oli oikeasti toi, mikä helvetti se on. No. Toi Kaunotaren hirviö, se oli ihan paska. Se oli ihan paska. Joo. Ei mitään, Mulan. Sitten löytyy vielä Ratsan, eli Tartsan. Nasrathan tää on väärinpäin, mutta Ratsaniksi olen joskus tätäkin nimittänyt. Jotku vihaa oikein niin kuin sydämensä pohjasta, kun tässä on Phil Collinsin musiikit. Minä taas tykkään. Musta tuntuu, että jengi aina dikkaa Phil Collinsia, tai sitten ne intohimoisesti niin kuin vihaa sitä. Mä niin kuin, en tiedä, mikä siinä on sitten niin kauheata. Mä oon kyllä tykännyt Phil Collinsista aina, ei siinä mitään vikaa. Mutta sanotaan, mä tykkään Tarzanista niin kuin hahmona. Ja jos mun pitää niin kuin valita, niin mä valitsen ne Johnny Weissmullerin leffat kyllä, niin kuin ne mustavalkofilmit, aina ennen tätä kyllä. Että tää on ihan niinku... Tämä menee siihen Disneyn keskikasti. Mä joskus tein, mä muistan, joku pääsiäinen mä oon tehnyt jonkun tier-listan jopa niin kuin Disney-leffoista. Muistaakseni.
En muista, mihin tierille mä oon tää laittanut, mutta kuitenkin. Tää on Vähän me. Joo. Mutta yksi brutaalempia niin kuin mun mielestä niin kuin pahis kuolemia tuossa, mikä se on, Clayton vai mikä se on se pahis, niin sillekään on aika brutaalista. No sitten ei ole enää Disney-klassikkoja, vaan nyt on Disney-Pixar-klassikkoja. Tämä on ainoa, mikä multa löytyy nyt sitten Disney-Pixar-klassikoista Blu-rayna, ja se on Toy Story. Ja mulla ei tätä ollut ikinä aikaisemmin ollut kokoelmassa, ja olisiko ollut näin, että Lidlissä myytiin näitä jollain kympillä tai jotain, ja oli sitten ruokakaupassa joskus sitten. Kun Lidlistäkin pystyy saada vielä välillä filmejä, niin sitten mä olin silleen, että mulla ei ole Toy Storya. Tää on kyllä ihan tää ensimmäinen Toy Story ihan hyvä. Ne on varmaan ne jatko-osatkin ihan jees. Oon mä nähnyt kakkosen ja kolmosen niistä. Mä en oikein kunnolla muista niistä mitään. Mutta tää ensimmäinen on kyllä semmonen, että mä mietin oikein, että miten vittu mulle ei tätä ole kokoelmasta. Onhan tää nyt kuitenkin hyvä elokuva. Ja on ollut hyvin uraauurtava elokuva myöskin. Ehdottomasti. Ja siis, että jos mä puhuin, että nämä 3D-tietokoneanimaatio-leffat ei säväytä, niin tämä on kyllä semmoinen, mitä jaksaa katsoa. Ja tässä on toi Tom Hanks ja sitten toi, mikä Tim Allen, niin nämä vetää hyvät roolit tässä ääninäyttelijöinä kyllä. Että, joo, ei mulla tästä toista todista. Klassikko. Ei nyt äkkiseltään tule mieleen mitään muita Disney-Pixar-klassikko-elokuvia, mitä pitäisi hommata, mutta tämä on ehdottomasti semmoinen. Nyt on sitten ihan tämmöisellä niin kuin klassisella PlayStation 3-tarjalla varustettua Suomi Blu-rayta. Ja tuli mulle mieleen tuosta, kun tuo koira käveli tuosta ohi, niin joku kysyi kommenteissa, että onko sulla koira, kun sieltä kuuluu semmoista sipsutusta välillä. Niin joo, kyllä on se. Kävelee aina välillä tuosta ohi. Ehkä se kyllästyy kuuntelemaan mun juttuja, niin sitten se painuu helvettiin täältä olohuoneesta. Joo, mutta tosiaan joo, niin kuin sanoin, niin tämmöisellä klassisella PlayStation 3-tarlalla varustettu National Treasure, kansallisaare, Nicolas Cage-leffa. Ja joo, tää on kyllä, mun täytyy sanoa, että jos joskus on tullut annettu Jerry Bruckheimerille ja kumppaneille niin kuin vähän runtua niin sanotusti, lähinnä just joku tämmöinen Jerry Bruckheimer ja Michael Bay-elokuvat, niin ne nyt saattaa olla väliin vähän semmosia money shottia toisensa perään, mutta tää on kyllä niinku, mä oon tykännyt tästä leffasta oikeesti. Ja tän jatko-osakin National Treasure, kansallisaare kakkonen, niin sekin on ihan hyvä leffa kyllä. John Voight ja Nicolas Cage seikkailevat sitten niin. En mä tiedä. Tämä on siis mun mielestä hyvä moderni seikkailuelokuva. Eikä mun tästä mitään muuta sanottavaa ole. Mennään eteenpäin. Sitten elokuva, josta kyllä itse olen tykännyt ehkä vähän tämmöistä niinku nostalgia-hommaa tässä omalla kohdalla, mutta jengi on antanut tälle aika paljon risuja tälle elokuvalle, ja se on King Arthur. Ja tässä mulla on director's cut tästä elokuvasta. Mä näin tän varmaan just sitten oikeassa iässä tän elokuvan. Tää oli niin kun, mä jotenkin vaan niin kun tykkäsin tästä. Onks tää, milloin tää on tullut? 2000 mitä? Eiks täällä nyt lue missään? 2004, okei. Okay. Tää leffa on varmaan ensimmäisiä jotain elokuvia. Siis mulla oli DVD-versio tästä aikaisemmin. Tämän mä löysin kirppikseltä. Mutta varmaan ekoja leffoja, siis ensimmäistä joukosta, mitä mun leffakokoelmasta on löytynyt. Ja tämän mä sain muistaakseni joululahjaksi tai jotain, kun mä olin 14 tai 15. Ja mä tykkäsin tästä, serkun kanssa katsottiin tää jouluna ja oltiin molemmat silleen, että vitsi, kun on hyvä leffa. Ja taas olla eka leffa, missä näin Matt Mikkelsenin jonkinnäköisessä roolissa. Ja siihen tykästyi Matt Mikkelsenin kyllä heti. Sitä ei kyllä täällä takakansiteksteissä lue sen nimeä, en tiedä miksi, mutta ehkä Mads Mikkelsen ei ollut vielä tähän aikaan mikään kauhean kuuma nimi Hollywoodissa, mutta kuitenkin pääsi tässä vähän näyttämään kannuksia sitten. Ja en mä tiedä, tämä on Extended Unrated-versio. Mä en tiedä, onko mä nähnyt tästä Extended Unrated-version, en muista. Mutta kyllä tämä jossain vaiheessa pitää katsoa uudestaan, ja veikkaan, että kun tämän katson uudestaan, niin
se hohto on kadonnut tästä elokuvasta ja sitten pystyy tarkastelemaan tätä niin kuin, ehkä mahdollisesti sitten niin kuin ihan tälleen niin kuin neutraalien lasien läpi, mutta kyllä mä sanon, että nostalgiasyistä tämä on tuolla hyllyssä. Mutta en nyt sit muista ihan niin kuin tarpeeksi tästä leffasta. Muistan sen, että Keira Knightley tässä on mukana. No ei sitä tarvitse edes muistaa, kun se on tuossa kannessa. Mutta Clive Owen, Keira Knightley ja sitten oli tämä, ketä muita tässä nyt sitten on. Gruffudd, Stella Skarsgård, Stephen Dillon, Ray Winston, Hugh Dancy, Till Schweiger, joo. Hans Zimmerin musiikit ja Antoine Fuqua on sitten vastannut tämän elokuvan ohjauksesta. Joo, mutta tossa se oli jotenkin silleen, ne oli niinku roomalaisia, ja sit siitä tuli niinku King Arthur, mä, no, joo, whatever. Sitten mun mielestä niinku ehkä vähän turhaankin haukuttu elokuva, suomalainen sellainen, ja tota, mulla on tästä Finkinon pluukka, mutta tota, sanoisin nyt vaikka näin, tai sanotaan nyt vaikka näin, että tämä ei ole mikään ihmeellinen elokuva, mutta mä veikkaan, että tämä on saanut lyttäystä sen takia tosi paljon, koska tältä odotettiin paljon enemmän. Mutta minä puhun elokuvasta Härmä, ja tämähän oli ton J.P. Siilin elokuva, joo. Joo, Mikko Leppilampi, sitten on tämä Lauri Tilkanen, näyttelijä, tuommoinen nätti poika, en ole välittänyt ikinä. Pamela Tola tässä on sitten naispääosassa. Musta tuntuu, että oli aika, kun ketään muuta ei laskettu naispääosassa kuin Pamela Tola, että ainoastaan se pääsi näyttelemään. Mutta täällä on sitten Esko Salmista ja löytyy, ja sitten on Pirkka-Pekka Peteliusta, ja oliks hetkone, kuka tässä näytteli sitä Vallesmannia? Eihän se nyt ollut joku Kari Hietalahti sitten. Lukeeko täällä, lukeeko tässä? Ootas, Mikko Leppilampi, Lauri Tilkanen, Pamela Tola, Aku Hirviniemi, joo sen unohdin mainita, Eero Milonoffi, Esko Salminen, Leena Meriläinen, Taneli Mäkelä, Pirkka-Pekka Petelius, Olavi Uusivirta, Kari Hietalahti. Joo, oli se Kari Hietalahti. Ja totta, Taneli Mäkelä. Kites se näytteli? Jotain varmaan, jonkun faijaa varmaan. Mutta tämä kertoo näistä Välitalon veljeksistä kaiken, tai Välitalo. Niin. No mutta tässä oli kuitenkin tämä Lauri Tilkanen ja sitten tämä Mikko Leppilampi, ne on veljeksiä ja sitten niillä tulee jotain känää siitä, että kuka saa sitten niiden isän talon, Esko Salminen on niiden isä. Ja sitten se hukuttaa muistaakseni vahingossa sitten toi Mikko Leppilammen hahmo sen isänsä sitten tai jotain. Ja se on vihanen sen faijalle, kun se faija ei anna sitä taloa sitten hänelle. Ja sen takia, koska toi Mikko Leppilammen näyttelemä hahmo on vähän semmoinen vittupää, joka sitten vaan rellestää ja tekee kaikkea. Sitten tää Lauri Tilkasen näyttelemä Matti on sitten paljon semmoinen suoraselkäisempi kaveri. Ja näin. Aku Hirviniemi näyttelee sitten tämän Matin jotain kaveria tässä, ja ne on sitten puukko, no tämä on niin kuin puukkojunkkari elokuva, ja mun mielestä tämä on ihan hyvä semmoiseksi. Ei, niin kuin, mun mielestä se on siisti kohtaus, kun Aku Hirviniemi heittää puukolla Olavi Uusivirtaa kaulaa, ja sitten mä luulin, että se kuoli siihen, mutta se ei kuollutkaan sitten se hahmo, se oli tosi outo. Mutta siis kyllä tämä on niin kuin tämmöinen suomalaisen elokuvan niin kuin must-see-leffa kuitenkin on mun mielestä, että tämä niin kuin kannattaa katsoa. Ja mä muistaakseni näin tämän elokuvateattereissa jopa, ja ei ollut mikään muistaakseni kauhean kiire hommata tätä kotiin, mutta Blu-ray löysin tästä edulliseen hintaan, olisiko tämä euron ollut, niin mä sitten otin. Voi olla, että mulla on tästä DVD ollut aikaisemmin. On mulla tästä DVD ollut jo aikaisemmin, koska mulla oli se VL Median DVD muistaakseni, mutta joo, ei mikään ihmeellinen leffa, mutta kyllä tämä semmoinen niinku kolmen tähden leffa mun mielestä on, että kyllä tuosta niinku oli omat hetkensä ja sai sitten naatiskella. Mutta sitten katsotaankin loppuun, sitten mulla on tässä vielä läjä Future-filmi Blu-rayta ja lähdetään siitä liikenteeseen sitten. Future-filmihän toi niin kuin vielä pari vuotta sitten ainakin. Nythän ne on hyvin paljon hävinnyt kaikista kaupoista noi leffat. Mä en tiedä, hei, kommentoikaa johonkin, jos teidän lähi-Prismassa tai City Marketissa myydään vielä niin kuin enemmänkin leffoja. Kun, siis esimerkiksi Prismasta saattaa ehkä saada joku ihan uutuuselokuvan tyyliin. Ja sitten
sittarissa saattaa olla ehkä joku muutama vaihtoehto. Nyt kun mä kävin siellä viimeksi, niin siellä oli Oppenheimer, uusin Indiana Jones ja sitten toi Barbie-elokuva. Ne oli niin kuin ainoat, mitkä niin kuin selkeästi ansaitsi sitten saada myyntipaikan tuolla. Ja sitten oli joku Muumipeikosta ja Pyrstötähdestä oli joku uusilla ääninäyttelijöillä joku DVD-versio. Siinä oli niin kuin toi elokuvan valinkoima Järvenpään City Marketissa. Ja palatakseni siihen, mistä aloitin, niin Future Film toi sitten vielä näitä vanhempia elokuvia sitten Suomen julkaisuna vielä pari vuotta sitten ainakin. Ja en tiedä tuoko enää, voiko niitä ostaa jostain, en tiedä. Mutta Kurkunleikkaajien saaren ostin sitten suomenkielisenä. Cutthroat Island-nimihän tässä lukee, mä en tiedä, onko tämä DVD:llä ollut sitten joskus, että siinä lukee ihan Kurkunleikkaajien saari. Mä muistan, mitä mun julisteessa lukee. Julisteessa lukee Cutthroat Island. Joo. No, mutta se onkin englanninkielinen juliste, mutta ei se mitään. Renny Harlinin ihan tämmönen, tää on vähän niinku toi Härmä, että on tää nyt parempi leffa kuin Härmä, mutta siis niinku vähän niinku samaa kastia, että ihan tämmönen 3 tähden leffa, mutta sille on tungettu niin paljon rahaa ja muuta, että on ollut sitä floppia näin, että kyllä tässä niinku vähän parannettavaa kyllä tässä leffassa olisi ollut, mutta kuitenkin ihan katsottava elokuva, ei nyt niinku, en dumaa Renny Harlinia tämän takia todellakaan, mutta joo. Tästä nyt sattui silloin tulee Future-filmin Blu-ray, mä en tiedä milloin tää on tullut, mutta sit löysin vaan alennuksesta tän Prismasta ja ostin sitten, koska mulla oli tästä joku pohjoismainen DVD, jos muistan oikein, niin ajattelin, että ostaa nyt sitten Kurkunleikkaajien saarisääkeli suomenkielisenä Blu-rayllä, kun semmosen saa. Että kiitos vaan Future-filmille, kun on tämmösen jaksanut levittää sitten. Sitten otetaan tästä oikein tupla feature, eli Expendables ja Expendables 2. Joo, tässähän on niinku nää, no mä en oo Expendables 4 nähnyt, mutta Expendables 1 ja 2 on hyviä leffoja. Tää 2 on ehdottomasti paras elokuva kyllä näistä Expendablesista. Ja joskus aikanaan olen tehnyt Expendables 3 riman alitukset videon. Se oli kyllä paska leffa, voi perkele. Ei voi mitään, mutta joo, tää on ihan hauskaa tämmöstä testosteroni rymistelyä sitten ja tungettu sitten oikein toimintatähtiä sieltä sun täältä näihin elokuviin. Tämä tietysti tämä Expendables 1, niin kun, tässä nyt ei ollut sitten niin älyttömästi tätä sakkia mukana. Tässähän oli Bruce Willis ja Arnold Schwarzenegger ihan pikkuroolissa tässä ensimmäisessä leffassa. Ja Arska teki ihan vaan semmoisen nopean cameon. Ja kakkosessa ne pääsee sitten mukaan sitten paremmin. Ja vähän toimintaankin mukaan. Mulla on näistä Suomi Blu-rayt, nämä mä oon löytänyt. Kyllä mä sen 3:nkin päivittäisin, jos mä löytäisin Suomi Blu-ray, mutta se on kyllä oikeasti niin paska elokuva, että mä tyydyn ihan siihen Future-filmiin, siihen DVD-henkin kyllä. Ei musta tarvitse katsella niin hirveästi, mutta joo. Nää on, oliko tässä... Hetkinen, onko tässä Liam Hemsworth vai Chris? Tässä on Liam Hemsworth, ei ollut Chris Hemsworth. Mä hetken jo katsoin, että oliko tässä toi, mutta joo, ei mitään. Expendables 1 ja 2, Suomi Blu-rayltä löytyy, Future-filmiltä, jee. Sitten John Wick. Mä en ole nyt muita John Wickia katsonutkaan. Tämä ensimmäinen oli kyllä ihan hyvä. Ja tämähän on oikein niin kuin alkanut olemaan semmoinen franchise, että tästä ymmärtääkseni tuli joku spin-offikin sitten joku sarja, mikä kertoo sitä jostain palkkamurhaajien hotellista. Ei se mua nyt kiinnosta, mutta kyllä mä enää voin loputkin John Wickit katsella. Ja tämän mä löysin, mä en muista, ei tää kauhean hintainen ollut, mutta löysin jostain kirppikseltä joku varmaan vuosi sitten tai jotain löysin. Ja katselin tän joku muutama kuukausi sitten. Olen mä tän Ossin leffa päiväkirjassakin tästä puhunut tästä elokuvasta, mutta ihan siis hyvää modernia toimintarymistelyä kyllä siis. Mä en oo kauhean suuri modernin toiminnan ystävä, niin tää oli kyllä sit semmonen, mikä niin kun vähän muutti sitä niin kun mieltä sitten omalla kohdalla. Mut joo, pistetään se tohon noin ja se oli hyvä ostos ja löytö kyllä. Mulla on se John Wick 3 löytyy tuolta varastosta, mutta Mä laitoin sen varastoon, koska mä ajattelin, että jos mä löydän jonkun Blu-raylle ne kaikki, niin olisi tosi jees.
tai varmaan niistä voi jonkun 4K-boksinkin saada, että olkoon toi nyt sitten toi Suomi Blu-ray tuolla hyllyssä, voin säilyttää sen. Mutta joo, sitten vähän tämmönen erikoisempi filmi vuodelta 1985, Kiss of the Spider-Woman, ja tää on näitä future-filmejä suomenkielisiä, minkä mä joskus tein ihan siis itse sittarista ostin. Meillähän on siis silloin, kun vielä meidän sittareissa Prismassa myytiin leffoja täällä Järvenpäässä, niin Prisma pyyhki kyllä sittari ja niinku, sittarilla niinku pöytää ihan huolella. Et se Prismassa oli tosi hyvät valikoimat niinku tommoseksi ruokakaupaksi. Ja sittarissa oli aina vähän silleen, että siellä oli ne uutuudet löyty jonkun aikaa X. Sitten oli just näitä tämmöisiä future-filmiä muiden levittäjien, niin kuin tämmöisiä saattoi olla vanhempia leffoja sitten alelaareissa jollain 5 tai 7 eurolla, ehkä 10. Ja tämän mä oon ostanut sitten niin kuin 5, tai mä en muista maksoinko mä tästä ehkä vaan joku 3 euroa, mutta ostin kerran ruokakaupassa ollessani tuossa sittarissa ja ajattelin, että katsotaan millainen tää on. Ja tässähän on sitten pääosissa toi, ketäs tässä nyt oli, toi William Hurt oli ja sitten toi Raul Julia, joo. Ja tää kertoo sit niinku, oliks tässä semmonen William Hurt oli tämmönen, näyttelee homoa miestä ja sitten se on jossain Väli-Amerikassa vai missä se on vankilassa ja sit se tutustuu tähän Raul Julia hahmoon ja mä en nyt muista kunnolla niinku tän leffa, sit on aikaa kun mä oon kattonut tän, mutta kuitenkin ihan ok tämmönen draama-elokuva ja on tää paras miespääosa, Oscar palkittu paras miespääosa ja Oscar ehdokkuuden voittanut parhaasta elokuvasta, parhaasta ohjauksesta ja parhaasta käsikirjoituksesta. Joo. Ehkä kun, no sanotaan, että jos tämä nyt olisi voittanut enemmän Oscareita, niin tämä olisi ehkä ollut just semmoinen oikein perinteinen Oscar-elokuva, että minkä takia tämä nyt voitti niin paljon Oscareita. Että. Mutta en mä tiedä, tämä on ihan jees-leffa. Tämä näyttää kyllä kieltämättä kansi semmoiselta niin kuin 50-luvun tämmöinen vähän cat people-tyyppinen niin kuin kansi tässä. Että tämä voi kyllä hämätä, jos ei takakansitekstiä lue huolella, niin tämä voi kyllä hämätä, että hei, mikäs tämmöinen Kiss of the Spider-Woman ja näin, mutta joo, ei siitä sen enempää. Siitä on aikaa, kun mä oon sen katsonut. Sitten löytyy yksi mun mielestä vähän ehkä aliarvostettukin moderni science fiction toimintaleffa, Looper. Eli tästäkin sitten puhutaan jossain vaiheessa tuossa Bruce Willis-urakassa. Ja sitten kun se vaan jatkuisi, sieltä löytyy vasta Die Hard 1 ja 2 löytyy videot sitten. Mutta seuraavassa jaksossa mennäänkin sitten jo johonkin muuhun kuin Die Hard-elokuviin Bruce Willis-urakassa. Mutta odottakaa kärsivällisesti, sieltä tulee kyllä videota sitten. Joo. Mutta en mä tästä nyt mitään, mä tuun tästä tekemään sitten videon kuitenkin puhumaan videolla, niin en mä tästä nyt rupea sen enempää mitään sönkättämään tässä. Sitten mun mielestä elokuva, joka on ihan hyvä leffa, mutta tää poiki mun mielestä aivan liikaa niin kuin noita jatko-osia ja tää franchise meni erittäin typeräksi mun mielestä ja se on Napapiirin sankarit, eli Jasper Pääkkönen ja Timo Lavikainen ja sitten Jussi Vatanen on 3 tämmöistä kaverusta, jotka sitten hengailee tuolla jossain, asuuko ne jossain Ivalossa, eikö missä ne asuu, en mä muista. Eikö se oli, ootas nyt, joo, toi, niin, Pamela Tola on jälleen kerran taas naispääosassa. Se näyttelee Inari-nimistä naista tässä, joka on sitten ton Jussi Vatasen hahmon niin kuin avovaimo ja näin, mutta tässä on nyt joku tällainen, että niitä pitää Rovaniemeltä, niitä pitää saada digiboksi hommattua sitten jostain. Että ne, se voi Titanikin nauhoittaa vaimolle, ja kun vaimo on töissä tai jotain vastaavaa. Ihan tämmöinen mitätön juoni, ei mitään, mutta sitten ne alkaa tämmöinen niin kuin sekoilu. Ja tämä on ihan hyvä suomalainen komedia mun mielestä. Mutta onko näitä tullut jo joku, onko jo joku Napapiirin sankarit 4 tullut? Tämä on vähän niin kuin joku, siis okei, okay, mä nyt vitusti parempi elokuva kuin joku vitun Luokkakokous, mutta siis niinku Luokkakokous on vaan ihan typerää paskaa ja mä en ole niitä jatko-osia kattonut ja nekin on kuulemma, varsinkin tämä Renni Harlinin 3 tuotos oli ihan kuulemma jotain typerää paskaa, mutta vähän semmoinen ehkä Luokkakokous vipa tullut jopa tästä elokuvasarjasta, että niinku, niitä vaan tulee ihan sama menestyykö ne vai ei, mutta
Mä tykkään kyllä, Kari Ketonen on hyvä kanssa. Se on, sen hahmo on mun mielestä kyllä paras tässä elokuvasarjassa. Se on semmoinen heikeilemätön äijä, joka haluaa saada Pamela Tollan itselleen, koska ne on joskus ollut jotain rakastavaisia joskus aikaisemmin ja näin, mutta joo, en mä tiedä. Siis mä oon aina, oon mä vissiin pätkän sitä kolmostakin nähnyt, se on mä sen kakkosen nähnyt, mutta pätkän sitä kolmostakin on nähnyt, mutta ei. Mä tyydyn tähän ihan yhteen tähän ensimmäiseen elokuvaan, se on ihan hyvä. Sitten näitä hyviä Future-filmin julkaisuja ehdottomasti, eli Near Dark, Catherine Bigalovin leffa, eli Pimeyden läheisyys suomeksi. Mä en tiedä, tästä ei taida olla mitään sellaista versiota Blu-raylla, missä lukisi tuo Pimeyden läheisyys. DVD taitaa olla, missä lukee Pimeyden läheisyys, mutta kuitenkin Future-filmin suomenkielinen niin kuin, julkaisu. Ja Rotten Tomatoes-sivustolla saanut sitten Fresh, Certified Fresh-merkinnän. Ei ole kukaan ei ollut sitä mieltä, että vittu, tämä on paska elokuva. Mutta joo. Mun täytyy sanoa, että mä en tiennyt tästä Catherine Bigalovista yhtään mitään ennen kuin se voitti Oscarin The Hurt Lockerista. Ja sekin oli sen takia, että se oli ensimmäinen naisohjaaja, joka oli sitten voittanut niin kuin parhaan ohjaajan Oscarin. Ja sitten sain myöhemmin tietää, että Point Break ja tämä on hänen ohjaamia elokuvia. Ja mä en ollut kyllä nähnyt silloin siinä vaiheessa Near Darkia ja sitten Point Breakia. Nyt olen kyllä nähnyt ne, ja ne on kyllä varmasti Catherine Bigelowin parhaat elokuvat. Mä en ottaa Hurt Lockeria nähnyt, eikä mua kyllä kiinnostakaan. Mua ei oikeastaan nämä modernit sotaleffat, ne ei niin kuin jotakin jaksa kiinnostaa. Ja aina jotain, jenkit on jossain Lähi-idässä, riehuu siellä jotain. Niin, mä silleen, niin kuin, ei jaksa kiinnostaa. Hyvin vähän oli semmoisia elokuvia katsoa. Lance Henrikseni, sitten on Bill Paxton ja sitten toi ketäs muita täällä oli? Jenny Wright, joo, oli tässä näin ja oli pari muutakin. Mutta hei, näistä ne musiikit on nyt mennyt jotakin aina. Mä en muista, minkä leffankaan mulla meni aina musiikit sekaisin, mutta tässä on se tosiaan Tangerine Dreamin musiikit. Joskus on ehkä saattanut sanoa, että Giorgio Moroderin musiikit, mutta siis jotenkin ne mennyt sekaisin. Mutta hyvät Tangerine Dreamin musiikit on kyllä tässä. Ja tää on tämmönen moderni western vampyyrielokuva ja tää on kyllä niin kuin, ei nyt ehkä omia suosikkeja niin kuin kasari klassikkoelokuvista tämmöisistä, mutta niin kuin, kuitenkin hyvä elokuva, ei siinä mitään. Mä tiedän, että todella monet fanittaa tätä leffaa niin kuin oikein intohimoisesti, mutta joo. Lance Henriksen ja Bill Paxton, ne on aina kova juttu kyllä. Sitten multa löytyy ehkä omissa kirjoissa semmoinen aliarvostettu Rambo-elokuva. Eli tämä neljäs Rambo-elokuva. Mä en muista, oliko mulla se Last Blood Blu-raylla sitten. Ei kai ollut. Mun se on mulla vissiin vaan DVD:llä. Mutta tämä taitaa sitten olla ehkä ainoa Rambo-leffa, mikä mulla on Blu-raylla. Muuten mulla on kaikki DVD:llä joo. Mutta tämän löysin jostain kirppikseltä tai jostain, niin ajattelin sitten päivittää. Mä oon kerran katsonut tämän elokuvan ja mä muistaisin, että tää oli tosi semmoista typerää rymistelyä niin kuin läpi elokuvan. Mutta monet puhuu, että tää on oikeasti niin kuin heti ensimmäisen Rampon jälkeen niin kuin paras Rampo-elokuva. Ja mä voin kyllä ihan oikeasti uskoakin sen. Mun täytyy kyllä katsoa tää ehdottomasti uudestaan tämä. Et mulla on ehkä jäänyt vähän jotenkin semmoinen, silloin kun tää on tullut ja mä oon kattonut tän heti, niin ehkä vähän jäänyt semmoinen, että niin kun mä oon tykännyt sitä ekasta Ramposta tosi paljon. En mä kakkosta kolmosesta mitenkään erityisesti ole silleen välittänyt, mutta se on ollut niin kova juttu. Ja sitten tuli tää ja tää oli niin kaukana siitä, niin kun, että tää oli niin semmoista niin kun, vittu hirveätä rymistelyä, koko ajan vittu ammutaan helvetisti ja muuta. Jotenkin vaan sitten ehkä jäänyt sinne takaraivoon se, että oli vitun älytön elokuva. Mutta nyt kun on kuullut, kun ihmiset on puhunut tästä, niin sitten on silleen, että oliko se oikeasti niin kuin noin hyvä elokuva. Että täytyy jossain vaiheessa tosiaan katsoa uudestaan kyllä tämä. No, kyllä mä nyt muutenkin tämä jossain vaiheessa olisin tullut uudestaan katsomaan, mutta kuitenkin, että niin kuin sanoin, ehkä omissa kirjoissani vähän niin kuin aliarvostettu Rambo-elokuva. En tiedä, kommentoikaa te, onko tämä teidän mielestä oikeasti todella hyvä, parhaimpia Rampoja, mitä on tehty.
Joo, se Last Blood, se nyt ei ollut mikään ihmeellinen leffa todellakaan. Kyllä senkin katso, mutta kyllä mä varmaan ehkä niin kuin uskon, jos te katsojat sanotte, että toi on heti ensimmäisen Rampon jälkeen paras Rampo, niin kyllä se on helppo uskoa näin. Sitten löytyy vähän Kevin Smithin elokuvaa. Kevin Smithin elokuvathan on mielenkiintoisia aina siitä, että ikinä ei tiedä mitä saa, kun pistää Kevin Smith-leffan pyörimään. Ja tässä on Red State. Tämä oli joku vuokrapoisto Future-filmiltä. Tämä on vähän pikkasen kärsineen olonen tuolta, mutta jotain silloin, kun tuo meidän Film Towni meni kiinni, oli menossa kiinni, niin sieltä tuli sitten poistettu paljonkin näitä vuokrajuttuja. Ja niin, Red State, tämä kertoo siis siitä, että tämmöiset jotkut himouskovaiset kaappaa sitten syntisiä miehiä, ja oliko se niin, että ne uskovaiset naiset sitten houkuttelee niitä johonkin traileriin panolle tai jotain vastaavaa, ja sitten ne kaappaa ne, ja sitten pitää häkeissä ja semmoista kiduttaako ne niitä sitten tai jotain, tappaa tai jotain, mutta kuitenkin jahtaavat syntisiä ihmisiä tässä elokuvassa nämä uskovaiset. Ja sitten toi mikä tää nyt on? John Goodman tulee sitten, hän on poliisi tässä, ja sitten ne alkaa piirittämään tätä näiden uskovaisten tätä lahkon rakennusta, mikä se nyt sitten onkaan, ja tämmöistä, että ja totta kai uskovaiset ovat aseistettuja, niin tässä tulee sitten erittäin tukalat oltavat. Tästä olen muistaakseni, olikohan nyt jotain joulujaksoja, missä mä tein pika-arvostelun tästä Red Stateista. Olisiko ollut näin? Joo, mutta tämä oli kyllä mun mielestä ihan hyvä leffa, ja pitää kyllä katsoa sitten uudemman kerran toki sitten jossain vaiheessa. Sitten vähän ehkä tämmöistä keskinkertaisempaa settiä, mutta jälleen kerran taas ihan kiva, että Future-filmi tästä suomenkielisen julkaisun laittoi eteenpäin. Ja tämä on sitten Stacey Keachin ja Jamie Lee Curtisin tähdittämä Road Games, australialainen leffa. Kuka tämän oli ohjannut? Odotas nyt. Richard Franklin, joo. Tosiaan Stacey Keach näyttelee tässä semmoista rekkakuskia, ja sitten hänellä herää semmoinen epäilys, että joku tyyppi on murhannut sitten naisia, tai siis tulee joku tämmöinen niinku, oliko tässä, että uutisissa kerrotaan, että naisia on kadonnut ja joku äijä murhaa naisia, ja sitten se niinku uskoo näin, että hän muuten vissiin nyt on todistanut sen äijän niinku tekevän jonkun murhaan, ja sitten se ajaa tuolla rekkaa sitten, mä en muista mistä kaupungista mihin Australiassa ajaa, mutta muistaakseni läpi sen niin kuin eteläisen valtatien kaiketi ajaa sitten, ajaako se johonkin Perthiin sitten vai mihin sieltä, niin kuin, muistaakseni se on niin kuin itärannikolta länsirannikolle ajaa sitten. Ja Jamie Lee Curtis on tämmöinen liftari sitten, ja se ottaa sen kyytiin, ja sitten tämä elokuvan nimi tulee siitä, että kun pelataan sitten pitkillä matkoilla tämmöisiä road gameja, että lasketaan vaikka, että montako autoa tulee vastaan tai jotain, veikataan jotain, että mikä auto tulee seuraavaksi vastaan, niin tästä tulee tämän elokuvan nimi, mutta tämä on kyllä ihan siis semmoinen ok, paikka on ihan intensiivinen semmoinen jännityselokuva. Tämä on semmoinen, täällä on semmoinen tietynlainen fiilis, että pistää tämän katsomaan. Tämä on ihan hyvä tämmöinen, että meet viikonloppuna vaikka 12 aikaa, meet nukkumaan sänkyyn ja ajattelet, että voisi laittaa jonkun filmin pyörin. Eli tämä on ihan hyvä siihen kyllä. Ja joo. Niin, en tiedä kyllä mitä Jamie Lee Curtis tässä elokuvassa tekee, mutta hän on tässä mukana. Joo. 81 vuonna ilmestynyt elokuva. Tämä oli niitä, mä en ollut ikinä edes kuullut tästä elokuvasta. Ja sitten kun näin tämän, mä olin silleen, että juman kautta, että tämmöistä vähän vanhempaa leffaa tulee Suomi Blu-rayna, niin ostin sitten Prismasta tämän silloin joskus. Road Games, kuolema kyydissä. Kai tuosta on joku Suomi VHS olemassa ainakin. Sitten päästään tähän hienoon tähän Noel Marshallin elokuvaan, eli Roar. Tästä mä oon puhunutkin Ossin leffapäiväkirjassa joskus. Melanie Griffith ja Tippi Hedreni elokuvassa. Ja oliko tässä nyt silleen, että Tippi Hedren oli tämän elokuvan ohjaaja ja tekijä päänäyttelijän kanssa
niin kuin naimisissa, niin sen takia se on tässä elokuvassa. Muistaakseni se oli näin. Mutta joo, siis tämä on todella kummallinen kuriositeettielokuva. Siis Noel Marshall näyttelee tämmöistä jotain ihme äijää, joka asuu Afrikassa. Silloin tämmöinen, niin kuin, sanotaan, tämmöinen Tiger King, vähän niin kuin, jos olette Netflix-dokkarin katsonut, se on tämmöinen Tiger King äijä, että silloin siellä niin kuin tämmöinen joku villikissapetojen tämmöinen safari ja näin. Sitten se, ja siis sitten sen perhe tulee sinne Afrikkaan sitten vierailemaan. Ja tämän elokuvan niin kuin juttu on käytännössä se, että niin kuin, noi leijonat on niin kuin siis kaikki siis niin kuin ihan oikeita, ja tuossa on niin kuin, siis kaikki kameramiehet ja tuommoista, kun ne on kuvannut tuota leffaa, niin niillä ei ole ollut mitään semmoisia, niin kuin, miten tämä nyt on vaikea selittää. No siis kuitenkin, että tuo on ollut vaarallinen elokuva tehdä, koska tuossa ei niin kuin mitään stunt-näyttelijöitä ole ollut vissiinkään ollenkaan mitään, ja sitten niin kuin kaikki, siis joku kameramies se kuvaa, siinä on joku 20 jotain tiikeriä ja leijonaa, ja se on siellä niiden tiikerien ja leijonien seassa silleen, että tuossa oli, mä en muista, oliko, tuossa ei vissiinkaan ollut kuollut ketään tuo elokuvan teos, mutta haavoittunut oli kuitenkin niin kuin muutamia ihmisiä ainakin. Ja toi on 81 tullut ulos vissiin, ainakin tuo luki 81, mutta siis toi oli tuotannossa tosi pitkään tuo elokuva. Et sitä tehtiin joku, kauan sitä, lukeekohan sitä täällä takakansitekstissä. Koko kuvaustiimistä 70 työntekijää joutui sairaalalle, muutama työntekijä. Joo, koko kuvaustiimistä 70 työntekijää joutui sairaalalle leijonien aiheuttamia vammojen takia. Joo. Mut joo, kuitenkin niinku todella vaarallinen elokuva tehdä, että tota, se on kuriositeettipätkä. Että sen takia mä ton hommasin. Mä löysin ton Suomi Future-filmin Blu-rayn, löysin jostain kirppikseltä 4 eurolla, niin ostin sitten, kun mä olin silleen, että hei, jotain tämmöstä vähän niinku environmental-kauhua tai tämmöstä. 70-luvulla tehtiin paljon just näitä tämmösiä grizzlyä ja mitä näitä nyt on kaikkea. Niin tota, mä ajattelin, että tää on vähän joku sen tyyppinen, mutta sitten tää olikin tämmönen niinku ihan erilainen leffa. Siis paska elokuva toi on, mutta siis on se kyllä niinku ihan, kun tiedostaa sen, että jumalauta, että nuo näyttelijät on oikeasti tuon tommosen saatanan leijonalauman niin kuin keskellä tuolla näyttelemässä, niin se tuo kyllä tuohon niin kuin katselukokemukseen ihan erilaisen sfäärin kyllä. Että. Mutta mennään eteenpäin, mulla on 3 leffaa vielä tässä jäljellä. Snowpiercer, joo. Mitäs tästä nyt sitten sanois? Lähdetään nyt vaikka siitä, että tää on tämän, mikä tää on tää Bong Joon-ho. Eli mies, joka on ohjannut tuon Parasitein, korealainen ohjaaja. Ja tämä on, niin kuin, tää on niin kuin Amerikka ja Etelä-Korea yhteistyöelokuva. Ja tota, tästä on tehty se Netflix-sarja, muistaakseni se on Netflix-sarja, mikä on oikeasti tosi hyvä. Se on oikeasti hyvä sarja, siinä on Jennifer Connellya ja siinä on se yksi musta, ja mä en muista mikä sen nimi on, se on ihan hyvä näyttelijä. Ja sitten tota, sitten siinä on toi mies, joka kuolee melkein kaikissa leffoissa, Sean Bean, joo. Ja ketäs muita siinä nyt sitten oli. Sitten on tämä Steven Oggikin näyttelee siinä, tämä, joka on Trevor GTA V:ssä. Joo. Se sarja on oikeasti tosi hyvä. Tämän elokuvan juoni poikkeaa jonkun verran siitä sarjasta, mutta tämä on semmoinen tosi niin kuin paljon niin kuin nopeutettu versio. Elikkä siis, jos tämä elokuva niin kuin ei ole tuttu, niin ihmiset ovat laukaisseet ilmakehään jotain paskaa. Ainakin tässä elokuvassa se oli silleen. Ihmiset on laukaisseet ilmakehään jotain tämmöistä paskaa, joka niin kuin yrittää estää niin kuin ilmaston lämpenemistä sillä. Mutta se aine on sitten aiheuttanut sen, että maapallolle tulee uusi jääkausi ja tuolla on joka paikassa aivan helvetin kylmä. No, ennen sitä tämmöinen, mikä Wilford, vai mikä se näijän nimi oli, Mr. Wilford. Ed Harris näyttelee sitä tässä, sitä, ja Sean Bean näyttelee sitten siinä sarjassa sitä Wilfordia. Ja se Wilford on rakentanut sitten tämmöisen koko maapallon niin kuin läpimenevän junaradan, ja sitten sillä on tämmöinen Snowpiercer
juna sitten, tämmöinen missä on tämmöinen Mortal Engine, joka menee koko ajan eteenpäin. Eli se junan pitää niin kuin liikkua koko aika, että se pysyy sitten liikkeessä eikä ihmiset sitten jäädy ja muuta. Okei. En nyt sitten muista, siinä sarjassa oli ainakin hemmetisti niitä vaunuja. Mä en muista paljon, tässä elokuvassa niitä vaunuja siinä veturissa nyt sitten veturin perässä oli. Mutta tässä on kuitenkin semmoinen niin kuin hierarkia. Eli se Mr. Wilford asuu itse siellä veturissa. Ja se on semmoinen niin kuin rikasäijä ja silloin paljon siellä kaikkea niin kuin viihdykkeitä ja tämmöisiä. Ja mitä pidemmäs mennään sitä junaa, niin sitä paskemmiksi kaikki olot tulee. Ja siellä ihan perimmäisissä vaunuissa asuu sitten, niin kuin, se on niin kuin semmoinen slummi. Ja sitten Chris Evans näyttelee tässä, eli Captain America himself, hän näyttelee sitten semmoista kaveria, joka sitten päättää, että lähdetään sitten niin kuin kapinaan ja lähdetään näitä junavaunuja sitten eteenpäin hyppimään sitten ja vallataan niitä. Ja kunnes päästään sitten Mr. Wilfordin luokse ja sanotaan, että meidän olot on nyt niin paskat, että tämä ei voi jatkua näin. Ja sitten siellä syötetään sitten just näille jotain sellaista mustaa proteiinimömmöä, syötetään vaan näille köyhille. No joo, ja sitten tässä on Song Kang-ho myöskin näyttelee, tässä on näitä pari näitä korealaisia näyttelijöitä sitten kanssa. Ja tämä on sitten, eletään maailmassa, missä kaikki niin kuin tämmöisen, joku tupakka on hyvin, hyvin niin kuin harvinaista ja kaikkea muuta tämmöistä. Ja kannattaa itse katsoa. Mä rupesin nyt selittää tästä ihan liikaa tästä elokuvasta, mutta mä nyt ehkä halusin. Tämä on hyvä tämä elokuva, mutta se sarja on paljon parempi. Sitten sarjasta saa paljon enemmän irti mun mielestä. Ja se ehkä avaa mahdollista maailmaa paljon enemmän. Että näin. Mutta sitten Nicolas Cage ja Nicole Kidman elokuva Trespassi. Tämä on tämmöinen Home Invader-elokuva, eli siis Nicolas Cage näyttelee jotain, oliko se joku timanttikauppiasta, joo. Ja sillä on sitten rikkauksia kotonaan ja sitten jotkut tyypit, jotka tietää, että hänellä on paljon rikkauksia kotona, niin ne hyökkää sitten tuonne Nicolas Cagein kotia on silleen, että nyt avaat meille kassakaapia. Sitten tästä syntyy tämmöinen huikea draaman kaari sitten, no siis hyvin tämmöinen keskinkertainen elokuva kyllä, mutta tämä on Joel, tämäkin on Joel Schumacherin leffa. Aina, siis oikeasti, todella monet niin kuin Joel Schumacherin leffat aina unohtuu itseltä, että ne on Joel Schumacherin elokuvia. Tämä on niin kuin todella, todella hämmentävää. Sitten, ainakin sitten aina, kun on silleen, niin, jo vaikka joku Lost Boys, sitten sä oot silleen, niin kukas tän oli ohjannut? Ai niin, tämä on Joel Schumacherin leffa. Mä en tiedä, mistä tämä johtuu. Ehkä Joel Schumacherin leffoista tulee ensimmäisen mieleen just joku Rankka päivä ja sitten niinku nää Tim Burtonin Batmanien jälkeen tulleet Batmanit. Mut joo, en tiedä. Tää on ihan siis kyllä katsottava elokuva. Nicolas Cage vetää ihan hyvän roolin ja Nicole Kidmanikin vetää ihan hyvän roolin ja näin, mutta tää nyt on lähinnä sen takia mulla hyllyssä, että tää on Nicolas Cage-elokuva. Ja mä en edes tiennyt tämmöisestä elokuvasta, kunnes mä löysin tämän Blu-rayn kirppikseltä parilla eurolla. Ja sitten mä olin, että no kyllä minä katsellaan, että minkälainen on Nicolas Cagein tämmöinen niin kuin Home Invasion-elokuva. Että, joo, tää on 2011 tullut. Sitten yksi vielä. Jälleen kerran tätä kamaa sitten, mistä haluan oikeasti, ja moni muukin varmaan kiittää Future-filmiä, että on tämän Suomi Blu-rayn sitten laittanut levitykseen. Ja se on John Carpenterin The Fog. Ja tämä menee ehdottomasti meikäläisellä. Siis John Carpenter on mun suosikkiohjaaja. Ja tämä menee sinne top 5 tosi helposti kyllä, tämä The Fog. Tämähän ei nyt ole mitenkään semmoinen raaka elokuva tai mitään goreinen leffa ole, mutta tämä on kyllä kuitenkin tosi jännittävä ja semmoinen niinku paikka on oikein hyytäväkin kyllä. Eli tämä on tämmöinen niin kuin klassinen kummitustarina. Ja tästähän mä teinkin videon jo. Mä voisin melkein suositella, että menkää katsomaan. Viime lokakuussa tullut. Löytyy soittolistakin mun kanavalta. Kauhun 31 päivää. Niin silloin tein tästä video. Ja kannattaa käydä vaikka se katsomassa sitten. Mutta kuitenkin tässä on hyvä kästi. Adrian Barbeau, Jamie Lee Curtis, sitten Janet Leigh ja Tom Atkins. Joo, and Nancy Loomis. Joo, sekin on tässä.
Mutta siis, ja Hall Holbrook, sitä ei lukenut täällä ollenkaan, mutta se on pirun hyvä kaupungin pastorina sitten tässä tykkään. Tämä on niin kuin ehdottomasti, niin kuin, se on se Carpenterin niin kuin tunnelma, on se semmoinen, niin kuin, sillä on semmoinen tietynlainen tunnelma elokuvissa. Ja aina kun mä mietin Carpenter-leffoja, niin mulle ei ensimmäisenä tule mieleen Halloween tai The Thing. Vaan mulle tulee mieleen ensimmäisenä The Fog, Escape from New York ja Hyökkäys poliisiasemalle. Ne on niinku semmosia, niinku missä on se semmonen niin John Carpenterin niinku leima sen tunnelman kanssa, että se on vaan niinku semmonen, mitä mä niin rakastan kyllä. Toki vaikka niinku, siis on niinku joku The Thing, niin no, se on varmaan mun suosikki John Carpenter-elokuva kuitenkin, niin se on niinku, onhan siinäkin huikea tunnelmaa näin, mutta se ei tule ehkä ihan ensimmäisenä mieleen, kun mä mietin sitä John Carpenter-tunnelmaa. Mutta joo, tämä on myöskin saanut Rotten Tomatoes-sivustolla ihan kuule Fresh Certified-merkinnän. Ja kyllä, tämä on loistava elokuva. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Mutta tässä oli nyt sitten ensimmäinen osuus näitä leffakokoelman Suomi Blu-rayta. Hitto, kun tuli pitkä jakso. Mutta me käydään sitten loput sitten tuossa seuraavassa jaksossa, se on vähän lyhkäsempi jakso sitten kyllä se. Mutta minä haluan nyt sitten kiittää teitä kaikkia katsojia tässä välissä ja me nähdään seuraavan videon parissa. Kiitos ja näkemiin!